Hei kaikki! Nyt mä teen tämmösen videon kuin mun mielipide Tuure Boelius ja mä kerron niinku mun mielipiteen tässä ja tarkoituksena ei ole loukata. Nyt te ootte varmaan silleen, että se puhuu paskaa. Se vaan sanoo sen takia, että se mukamas selviäis tästä jutusta. Vaan mä oikeesti sanon, että mä en loukkaa häntä. Silleen niinku, mut mä kerron oman mielipiteen. Oman mielipiteen saa sanoa ihan milloin vain. Ei tarvitse olla aina samaa mieltä kuin joku toinen ihminen. Tiedätte varmaan. Esimerkiksi mun mielestä ananas kuuluu pizzaan. Joku voi olla siitä eri mieltä, mut mun mielestä ananas kuuluu pizzaan. Mutta kuitenkin mennään suoraan aiheeseen. Elikkä mun mielestä Tuure Boelius on ihan ok. Silleen niin kun, silloin kun se ei valita siitä, että joku lähettää kommentteja silleen esimerkiksi, että vitsi sun kulmakarvat on hirveän näköiset, koska jos siitä tekee edes videon siitä kuvasta, niihin alkaa valittaa tai triggeröityy siitä, niin se ei edes auta koko asia siihen, että sä valitat, vaan se alkaa menee paljon pahemmalle. Mä oon itekin tehnyt näitä, kun jotkut on lähettänyt jotain vihakommentteja. Ja mä oon vastaillut niihin sitten jossain videossa, niin mä oon itsekin huomannut, että se ei enää auta edessä koko asia, niin mä en nykyään edes tee niitä, koska siinä ei ole mitään järkeä ja se vaan pahentaa koko tilannetta. Ja siis mun mielestä Tuure teki aika pahan virheen, koska jos hän ei olisi tehnyt sitä videota, niin ehkä ei olisi tullut enää niin paljon niitä, paitsi nyt mä luulen, että sinne tulee vielä lisää niitä. Koska ne vihaajat sitten tietää, että Tuure niin kun, loukkaantuu niistä, niin ne alkaa jatkamaan sitä. Vitsi, tää on hauskaa, kun toi yks vaan alkaa valittaa tosta ja silleen. Niin mä, jos sä Tuure katot tätä videota, niin mä en tarkoita sitä, että sä olet huono ihminen tai silleen niin kun, että sä teet kaiken väärin. Vaan toi oli aika semmonen, mitä ei olisi kannattanut tehdä. Että vastaa siihen, niin kommentteja voi vaan ignoraa. Tee itse semmosia videoita, mitä itse haluut. Mäkin teen semmosia, mitä mä haluun. Mä en tee väkisin silleen, että jos te katsojat ette tykkää, niin mä en tee näitä videoita. Mut on se myös hyvä, jos katsojatkin haluaa nähdä, mitä sä teet. Mutta sä voit kuitenkin tehdä ihan omia videoita ja silleen. Mutta välttämättä ei tarvitse tehdä semmoista videota, jossa valittaa niille katsojille, jotka on esimerkiksi haukkunut sua. Nyt mä alan taas jankuttamaan, sori siitä, mä olen vähän tämmönen jankuttaja. Mutta se on ihan hyvä tubettaja ja silleen. Ja mun mielestä se ei ole niin kun, sen takia, mä en itse seuraa hänen videoita, koska mun mielestä mä en hirveästi ole kiinnostunut niistä videoista. Mut mä sain kuulla tästä Tuure Boeliuksesta, kun mä itse seuraan Matukkaa. Matukka on mun mielestä tosi hyvä tubettaja. Hän osaa kertoa oman mielipiteen suoraan ja se on hyvä juttu. Ja ASTHD:stä mä tykkään myös. Kuitenkin mun mielipide on se, että ei ehkä kannata tehdä silleen, että valittaa. Vaan pitää se tieto itsellään. Esimerkiksi jos sua ärsyttää joku asia, niin sun ei tarvitse aina kertoa siitä. Tuure on silleen ihan ok tubettaja. Tässä oli mun mielipide Tuure Boeliuksesta. Sä voit kertoa myös sun oman mielipiteen. Että onko vaikka Tuure Boelius hyvä tyyppi ja silleen. Tai sä voit lähettää mullekin jotain vihakommentteja, ei mua kiinnosta. Tämmönen video tällä kertaa. Kiitos kun katsoit videon, muista tykätä, jos sun mielestä tää video oli hyvä. Ja laita kommentti alas, jos sulla on jotain mielipiteitä tästä Tuuresta tai jostain muusta. Ja semmoista. Ja tilaa kanava ihmeessä, jos et ole vielä tilannut. Koitetaan saada 700 tilaajaa täyteen. Niin mä ehkä mietin jotain spessua teille. Te voitte myös ehdottaa tuonne kommentteihin, niin mulla on ehkä parempi mahdollisuus toteuttaa se spesiaali video. Ja silleen, mutta kuitenkin tämmönen video tällä kertaa. Ja jos sä et ole vielä painanut tilausnapin jälkeen kellonappia, niin kannattaa ihmeessä painaa, koska silloin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Se on mun puolesta. Morjens! Sucker for pain, I got the squad tatted on me from my neck to my ankles. The pressure from the man got us all in rebellion. We gon' go to war, yeah, without failure. Do it for the fam, dawg, 10 toes down, dawg.